No niin. Moi! Hello! Me ollaan täällä tänään Molly Brosien kanssa. Mä oon Keina. Mä oon Iba. Ja mitäs me tänään kuvataan? Me kuvataan tänään joululuukku, jossa älä avaa väärää joululahjaa. Meillä on täällä hyviä joululahjoja sekä huonoja joululahjoja. Me toivotaan, että pojat avaa aina ne huonot ja me saadaan ne kaikki hyvät. Sota haasteen. Ja siis pojathan ei tiedä yhtään, mitä täällä on tulossa. Ei niitä hyviä eikä huonoja, mutta me tiedetään nää, mutta me ei tiedetä, missä on mikäkin. Kyllä. Joo. Mutta vierat saa aina aloittaa, niin te saatte nyt ottaa ensimmäisen paketin. Oli kummat oli nyt kumpia? Huonot ja hyvät. Okei. Okay. Mitä te kuiskitte? Hei, tää on heti niinku huijaamisen maku. Ei. Onneks meillä on mikrofonit teidän selässä, niin jälkeenpäin kuuluu. Kaiva se töttörö. Mietin nyt silleen. Okei, mä luotan suhun. Okei, aloitetaan tästä. Okei, te aloitatte siitä, niin me otetaan sitten tästä. Okay. Joo. Elikkä tässä on meidän. Okei, okay. Avataanko mun nyt? Avataan. Avataan aika. Tai avataan yhtä aikaa. Avataan yhtä aikaa. Katsotaan mitä mä saatiin. Sanois sulle, Wally bro. Wally must. Don't worry about me, man. Don't worry about me. Kyllä sitä vielä naurattaa, mutta ottakaapa tuossa hetken kuluttua. Hei, me saatiin hyvä joululahja. Me saatiin Skin Treat. Siis tää ei osaa avaa. Saa jotain suuhu. Mä kelasin, että tää oli... Mä kelasin, että tää oli mössin, kun mä katsoin tälleen, bro. Mitä sieltä löytyykään? Sinisimpukoita, fam, mitä? Tykkääks sä jäät simpukoista? Mä en oikein maista. No aijat, mä maistaa nyt ekaa kertaa. Me haetaan teille lautan ja saatte isot lusikalliset suuhun tota. Totta kai. Oh my days! Oh my god! Mitä me menin tekemään meille? Aina vielä luotin suhun, lähde menemään. Come on, fam. Tuo haju tulee tänne asti. Ota kuuntele, ei tuo niin paha, koska tietysti meillä on juotavaa tässä. Vedetään sinne. Ei oo, suhun vaan. Se on herkku. Venä, mitä tätä sakkaa? Mitä tätä sakkaa? Tässä ei oo ruokaa, joten mä sitten se syödä vaan tolleen, että ottaa niinku lusikalla sitten. Laitetaanko se kokonaisena? Ei. Monet laittaa pizzaa, monet käyttää. Ei, mä otan tän niinku tälle lailla. Joo, ja sit syöt sen. Ottakaa samaan aikaan. Okei, venä. Pistä otettua parhaan, oh my god. Parhaan? Joo, joo. Näytän henkilön. Tää näyttää tällasen, nekit silleen. Kyllä näyttää hyvältä. Suht makioks. Tää on hyvä. No niin. Oikeesti. On maukasta, joo. No niin. Hei. Suuhun. Maistoitko sä sitä? Voi vittu, mikä äijä. Seuraava paketti. Okei. Mikä me näistä otetaan? Apua, Derja, mä en uskalla. Sä saat päättää. Otetaan tää. Okei. Mitä te saitte? Mitä me saatiin? Vierat saavat aina. Lisa, tää näyttää hyvä. Luota mulle. Mennään. Vedä se vaan. Tää on tosi hankala avaa. Tää on ihan hankala avaa, mutta you know, ei haittaa. Veri oli vähän liian ahkera tonttu. Mitäs mä hakeen saksiin? Mä sain... Ei! Mä halusin jotain safkaa, et mun tää maku lähtee mun suusta, mutta mä saan jotain. Mä saatte joululahjoja! Mä saan jotain... Naafe, mitä tää on? Tässä te viette evääntejä. Tää on eväskurkki. Ruvetaan taas siskolle. Ja tän sä voit laittaa teeksi. Tässä on ranska. Te muistatte meitä. Me ostettiin teidän joulukuuseen ranskalaiset ja se toinen on tai pizza. Tai jos teillä on joulukuussa, te voitte olla niinku gangsta rappers ja laittaa teet se kaulaan. Joo. Eikö se uusi IG-kuva? Legit, mä oon turhin juttu, mitä mä oon ikinä. Kiitos tästä, mutta katsotaan mitä meillä on. Kiitos. Katsotaan mitä meillä on. That's not even... Ruokkana! Niin. Yeah! That! Nyt me nautitaan. Tuu mukit näille meidän ihanille herkuille. Yes sir. Ja sinne vaan. Hei, tää on paha. Nautitaan. Siis tää on paha. Te ette todellakaan... Me nautitaan tästä. Eli miten tätä pitäis syödä? Juot sen vaan sille... No ei tuota kokonaan voi juoda. Minä keilan aina. Me vedettiin ykkösen kaikki. Siis kuten, että teillä se on pieni. Niin. Meillä on koko lasi. Ei, siis, niinku, teillä oli koko kanan muna. Siis ihan päivittäin me juodaan. Se rikotaan se keltuainen sinne. No
simppeli se on. Te ette näitä juo. Ihan päivittäin. Tää on päivän juttu. Tässä mulla on fitness äijynä. Siis että tää näyttää oksettavaa. Siis on että hyvältä. Ja mut kelokkaat kananmuna on oikeesti niin hyvää silleen munakkaana. Sä vaan yritettiin, että sä vähän fiksas sun ainoa. Tänne ei ole fiksas sun ainoa. Okei, no niin, onks sä nyt valmis? Miks sä vaan saat valmis? Ollaan me niinku, näytetään, miten hommat hoidetaan. Niin. Pojat äsken kilju, kun pikku tytö. Okei, mä... Mä haluan sen valmiiksi. Pojat kilju, kun pikku tytöt, kun oli yksi simpukka suussa, niin... Yksi simpukka suussa. Yksi simpukka suussa. Tai haisemmin, tai niinku teillä. Ei toi oo mitään. Mut kattokaa sitä. Ei haise. Mä oon sitä oikeesti kokonaan. Nekin toi oo mitään. Mut se on limasta. Kattokaa tää! Mä sanoin, että se on limasta. Ei, ihan kunnolla. Ei. Kunnolla. Mikä toi on? Ei, mikä toi oli? Mitä? Mä en edes juo sitä. Pikku tytö. Mä en edes juo sitä. Okei, mä skarppaan, mä skarppaan, uudestaan uusi yritys. No niin, anna. Kato nyt. Siis tiedätkö, se on se koostumus, se on se mä en pysty. Tää otti vielä isompi, tää otti pikkuti. Mutta toi lasketaan. Respekti, respekti. Tää lasketaan. Siis mä voin sanoa oikeesti, jos joskus maistat. Siis tiedätkö, mikä mulla tuli tossa mieleen? Kun sulla on limaa, ja sä oot nuhassa. Joo. Niin sit sä ihan kun sä nielaisit omaa limaa. Mm. No niin, siirrytään seuraavaan paketin pariin. Valitkaa. Ei. Nyt on mun vuoro. Mä annan sun. Sä teit meille paskat. Okay, anna nyt sen valita. Avassa. Ei jumala. Mä teen huonosti jo. Mm-hmm. Mä myönnän sen. Mut jos sä teet nyt huonosti, jos sä teet huonosti, niin sulle antaa. Me ollaan tasoissa. Sun vuoro. Ihan. Tää ei paina mitään äijä. Elikkä toi on jotain paha. Mutta ei mitään täpäyksiä vaan kunnon tanssimuun. Mä näytetään, me ollaan Molly Bros. Okei. Okay. Okay. Me saatiin tosta äskeisestä luukusta tällainen suklaalumiukko. Mä halusin. Okei, okay, meillä on vielä 4 pussia, 2 hyvää ja 2 huonoa. Niin. Kuka uskaltaa ottaa seuraavan? Mä otan, koska mä en tykännyt tosta tanssista yhtään. Okei, okay, no ota se meille. Mä valitsen meille. Siis mun mielestä on niin epäilyttävä, että kukaan ei jätä tuota isoa. Niin sanotaan mässyy. Mä olisin mässyy. Let's go! Kattokaa mitä me saatiin, tääkin on hyvä. Mitäkin saatiin hyvää? Oh, sorry. Tää on vähän iso tänne. Derja ja Derja joku lahja. Laitetaan kaikille nyt mikä tää on. Hei, tää on aika toi. Niin! Joulukuus. Siis tää on aika päheä sanoisin. Mä en, mut kyllä tää on fresh. On teillä kyllä parempi. Tää on parempi. Yes, okei, mut tiedättekö te mitä tää tarkoittaa? Tiedän mitä tää tarkoittaa, ihan hyvinkin. Et kaks vikaa on 2 pahaa. Elikkä, apua. Katsokaa. Mä luotan YouTube. Kerran tänään, tiedätkö, mä vien sut ulos, tiedätkö, mennään safkaan, tiedätkö, you know, like... Mitä siellä on? Oliks mä oikeesti? Joo, siis tiedätkö, tänään me lähdetään safkaan, tiedätkö. Mitä tässä on, fam? Siis mitä pitsiä siellä on? Mitä siellä on? Mekään ei tiedä. Tänään me lähdetään safkaan, tiedätkö, me mennään ravintoloille. Mitä siellä on? Mitä haisee? Siis tänään... Näyttäkää nyt, mitä siellä on? Missä on haisee ihan kala? Älä huoli. Se on toi simpukka, mikä on se kalalle. Saitteko te mukaan hyvän? Joo, siis tänään me saatiin cash. Eikö niissä ole jotain epäilyttävää niissä rahoissa? Saatiin cash. Hä? Et sä huomaa mitään epäilyttävää niissä? Mä huomaan mitään, mä vaan näin. Et sä oikeesti huomaa?
mitään. En mä huomaa mitään. Siis wow, katso, tässä on tää Chinese juttu. Se meinaat, se on feikki. Jengi leikki vielä. Come on. Jengi leikki. Jengi itse. Mitä? Okei, mitä te no mitä sä huomasit, että siis huonossa paketissa on sata? Miks nää? Kenan me mennä katsotaan? Me sanottiin, että se on huono paketti. Ne oli menossa safkaan. Me ei mennä enää safkaan. Nää on siis, nää on totta tällasii feikkirahoja. Tässä lukee, että very hot chili, use gloves when preparing them. Eli tässä pitäis käyttää hanskoja. Se on voi, te käytätte ihan paljon käsi ja safkaatte sen. Otatte tästä kohdasta. Ei, mutta otetaan kumpikin se punainen. Syödään se punainen puolelle. Tai sitten... Ei, puolikseen. Tästä pitää ottaa ihan syödään kaikki, pieni. Tiedätkö, kaikki syödään. Kaikki syödään, tiedätkö? Yhden. Joo, kaikki syödään. Kaikki syödään. Ei mä. Syökäätte kolme, mä kaputin tässä. Noni, mä otetaan. Okei, mä avaan tämän valmiiksi. Mä otan tästä, koska tästähän riittää ottaa... Tiedätkö, ruuassakin ihan pieni pala riittää, niin ei tarvitse kyllä paljon tätä syödä. Sitten se olisi juonut, sitten se olisi siellä tullut vielä chili sisällä. Ihan vitun paha. Neljä, sä otit tällaisen. Ne heittää meidän päälle. Tiedättekö te koko YouTube-yleisön nähden jäädä nössöiksi? Molly Bros ei ole ikinä nössöinen. No sitten pienet palat. Okei, hei kuunnelkaa. Jos tää video saa 5000 tykkäystä, nää kummatkin äijät syö oman chiliin. Mut tiiätsä, joo, se meni jo! Käsi on tässä! Hei, rakkaat ihmiset, ihanaa Molly Bros, että tulitte meidän videolle. Oli kiva kuvata teidän kanssa. Kommentoikaa alas, mitä te tykkäsitte, mikä näistä teidän mielestä oli kaikista pahin ja mikä oli kivoin joululahja. Ja kommentoikaa, jos haluaisitte, että me tehdään lisää videoita jatkossa Molly Brosien kanssa. Yes, sir. Mut jes, nähdään seuraavan luukun parissa. Moi!